Vielä. Ylös. Kesäharrastukset. Kiekon heitto. Ja jos joku ei ole nähnyt, mitä kiekko näyttää, niin se on suunnilleen tämmönen. Miesten kiekko on 2 kiloa painava. Ja tuota pitäisi ruveta nyt nakkelemaan tässä viileässä kelissä. Huijaa! No, nyt on pyritty nyt tehty. Kannattaa verrytynyt, kun salin jälkeen tulee, niin jaksata täydä verta, että pikkuinen verryttely aina paikalla ennen kuin rupeaa heittelemään. Nyt ruvetaan heittämään. Sitähän pihkka. Kiekon heitossahan käytetään tämmöstä pihkkaa. Saahan vähän pitoja ja kierrettä kiekko. Illalla kävi pissillä, niin pili on vielä kiinni. Sen verran jämäkkää tavaraa tuo pihka. Jatkuu! Aika hyvä heitto. Lähellä 48 metriä. Yli astuttu, mutta enpä minä edes yritä pysyä ringissä. Kisoissa sitten erikseen. Kohan heitellä. Heitetään yksi, kun lähti niin hyvin. Se oli 6. heitto. Ei heitetä liikaa. Se kun pitäisi taikka heittää, niin tietää heittelensä. Se on käsi huomenna, niin tämmönen. Okei, yksi vielä. No niin, tässä ollaan terassikahvilla. Pidetäänpäs pikku yhteenveto kiekon heitosta. Viikko sitten heitin ensimmäistä kertaa pressuun kiekon heittoa viime, oliko se nyt elokuu, kun viimeisessä on heittänyt. Eli viimeisessä elokuussa on heittänyt viime kesänä. Ja viikko sitten siihen pressuun muutamia heittoja. Ja siihen nähen lenti helekuti hyvin. En ole ikinä heittänyt näin pitkälle ensimmäisellä kerralla, kun ruppee näitä kesäharrastuksia tässä painonnoston ohella heittelemään, rämpimään. Että siellä lenti yksikin heitto todella pitkälle, todennäköisesti todella pitkälle, en löytynyt jälkeen. Mutta yksi heitto ainakin oli semmonen noin 4-8. Että kaikki heitot lähti hyvin, että mitä nyt heitin? 8 heittoa, kun minä heitin. Ja sen verran oppinut, että tätä lajia ei kannata aloittaa tääsiä. Se on kuule käsi pitkään kippenä, kun rupeaa tääsiä heittämään 20 heittoa. Että 8 heittoa heitin. Ja teknisesti heitot lähti sutkot niinku suoralinjaisesti. En ihan päässyt tukkeen vasten heittämään parhaiten, että siinä oli vähän semmoista haparointia. Ja lähtö lähti ihan hyvin. Ainahan laajuutta pitää pyrkiä saamaan lisää ja lisää ja lisää. Ja käsikin pysyy meikäläiselle sutkot hyvin takana, kun mullahan on tuossa kädessä vamma, että se ihan suoristu täysin. Ja se näkyy tuossa kiekonheitossa ja vähän painonnostossakin. Mutta varsinkin kiekonheitossa. Se kun lähdet laajuutta hakemaan, se käsi puttuu vähän taskuun. Että pitää olla tosi vetressä kunnossa käsi, että se pysyy sutkot hyvin suorana. Mutta se nyt on pikku juttu. Ei selitellä. Panostetaan muuhun, tai muihin osa-alueisiin. Ja voimaa on panostettu. Ja tässä on niinku voimaa helvetisti tullut tänä talvena. Ja se tuntuu tuossa heitossa. Noin, tuommoisella niinku avausheitolla lähti noin pitkälle jo. Että jos tää jaksas vähän paremmin ja enemmän reenata, niin
Mä sanoin, että tuohon saataisiin 5 metriä äkkiä lisää. Mutta minä olen henkeä ja veren painonnostaja, niin painonnosto on minun päälaji. Ja aina tuolla kentällä viisastella, että herkistele. Mihinkä minä herkistele? Sen, että minä tuolla heittelen omaksi, jos kiekon heittelen, joka on silloin tällöin kisoissa. Minä herkistelen painonnostokisoihin. Moni ei ymmärrä tätä, että minä heitän tätä huvikseen. Tämä on kesäharrastus. Että minä en herkistele mihinkään. Minun päätavoitteet on tuolla painonnostolavoilla. Mä herkistelen niihin, jos niihinkään. Niin. Että minä heitän tässä sivussa sen, minkä se lentää. Ja hyvin lähti näin aluksi kiekko lentämään. Että aion heittää semmoset korkeintaan kerran viikkoon aina kiekko. Että nyt on niin hyvällä mallilla tuo painonnosto, että minä en kehtaa tulla kiekonheitolla sotkea yhtä sen enempää tätä hommaa. Että se kun tuo käsi kippeytty, niin se kestää sitten koko kesän. Kun se ei palaavu, jos sinä aina rätkit tuota kiekkoa. Että pidetään nyt se kunnossa. Ja näin poispäin. Ennen kuin menin kiekonheittoon, niin minä otin kyykkyä siihen vähän pohjille. 223. Sitten otin penkkiä vähän sen. Muuta en tehnyt. Että voima on aika hyvin. Että tempas on siinä, jos remmeillä ruvetaan tempoamaan, niin 130. Ja senhän minä tempasin tuossa remmeillä talavella. Että nyt ollaan suunnilleen samassa kunnossa varmaan, kun ruvetaan nostelemaan. Ja toisessa päivänä työsin 160 kiloa pään päälle. Ja penkissä yritetään saada tässä 170 rinnalla pysäyttäen tässä lähiaikoina. Sen kummemmin kyykyssä ei ole mitään tavoitetta. 260 lähti kyykystä talavella ja 215 etukyykystä. Että suunnilleen se kunto on nyttenkin. Mutta minä panostan nyt noihin olympianostoihin. Ja vähän maastavettoon ja penkkiin siinä sivussa. Mutta mukava oli kiekkoa heittää. On se hyvä laji. Se on hyvä laji. Siinä sopi nopeutta painonnostoonkin. Ja notkeutta ja tämmöstä. Että on se mukava laji. Tekis mieleen enemmän heittää, mutta pidetään pääpainopiste tuolla painonnostossa. Aivan mahtava laji. Olympiakiekko. Ja olympianostot. Speed. Power. Näissä tarvitaan speedia ja voimaa. Ja siksi mä tykkään näistä heittolajeista. Niissä on haastetta. Mitä voimalla tekee, jos sä et saa sitä hyödynnettyä mihinkään muuhun? Pistetään voima hyötykäyttö. Olympianosto. Tempas ja työntö. Sulla kun on voimaa, nopeutta, niin silloin sä pystyt hyödyntämään näitä kiekoheitossakin. Mutta muistakaa, pelkällä voimalla ei pitkälle pötki.